arvostan niin kuin se raakapenkki enemmän. Joo. Pistin Instagramiin, että pistäkää Fredille kysymyksiä, nyt tuli jotain, että kumpaa tulosta arvostat enemmän? Raaka Suomen ennätystä vai sitten varusteella nostettua? Siis tuloksena kyllä mä arvostan niin kuin se raakapenkki enemmän. Joo. Vaikka se on jäänyt siis 282 kiloa. Vaikka se on jäänyt, ainoa mikä on jäänyt mun voimaluurasta kaivelemaan oli se, että en mä tiedä olisiko musta ollut 300 kilon niin kuin kisapunnertaja, mutta tuo 82 oli mä olin vahvempi kuin se tulos. Eli se jäi mua kaivartelemaan, että olisi pitänyt ainakin 90 nostaa kisoissa. Joo. Mutta se 82 itse tuloksena, mutta sitten mä kyllä arvostan saavutuksena. Se 401 on toinen juttu, mutta se 400 kilon nosto niin kuin saavutuksena ja missä paikassa sitä tehtiin ja niin kuin näin, että se on tuloksena raakapenkki, mutta se saavutuksena ja tekona enemmän sitä paitapuoli.